3, 2, 1. Aja 10, mutta se on miinus, älä ahdata. Jatkuu pinta, oikein kuuhahdan tukku. 20 oikein teet kasvantille maalaukset. 120, oikein teet tähän tilaatoille. 20 oikein kasvantille ahdata. 10 suppu, vasen 4 pidä, se vihti oikee 5. Ensimmäisen 20, vasen 60 saa teitä, pitää ehkä liukas. Heti oikee 5 pitkä. Ensimmäisen 3, 20, vasen 6. Heti oikee 7, tosi ahdas virraa. Jatkuu vasen 7, liukas vettä vetonille. Saata, vasen 7, pimenossa ahdas. Jatkuu oikein kasin soralle. 10. Vasen 2 heti oikein 7 maa toiseen. 10 vasen 7 betonille. 60 risteet vasen 9 ehkä tosi liukas. Heti oikein 4 maa toiseen. Heti oikein 6 älä. 80 oikee 7 ahdas. Heti vasen 7 soralle. 10 oikeelle tosi ahdas ja puu jarru laatoille oikee 5. Älä heti vasen 7. Jatku oikee 6 aukee. Heti vasen 5 älä pidä. Jatku oikee 5 aukee ja kirraa 7. 10 vasen 8 älä kipipetonille kirraa. Saattaa vähän kiekkaa lopussa. Vasen kaasi laatoille tukaa. Siin vasen kaasi laatoille tukaa. Heti oikee 3 pinta. Pitää tukku. Jatku oikee 7. 80. Vasen teito rihillä kirraa. 10 oikee 6 nämä kivin maalaukset. 20 vasen 9. 20 maalaukset, oikee 7. 10 oikee 7, älä ahda tiukas maatta. 100 maaliin. 7. Compare rival drivers with thrilling onboards at every stage of the rally. Get WRC Plus now.